Tota, päivää! Terve! Yllättävä lähestyminen sieltä. Hei! Hei Kuopio! Hei! Kuopiossa Rokkokissa ollaan. Ihmisiä tultiin moikkaamaan noiden kanssa ihmisiä. Siitä on monta vuotta, kun me on käynyt festivaaleilla. Ja ollut siellä niinku, silloin kun on vapaalla, niin käyttäytyy eri tavalla. Ja ajattelee eri asioita. Töissä kun on niinku lääkärit tai gynekologit. Niinku gynekologejahan tässä niinku periaatteessa ollaan. Tekee kyllä mieli. Mennä tuonne torniin. Älä. 20 on koko vartalo. Saako semmosen niinku testikappaleen? Saa. Vitoosella saa testikappaleen. Tavallaan niinku globalisaatioilmiö maailmassa, semmonen rusketun, semmonen Rio de Janeiro luukki jos hyvä. Niin tää on nyt ihan tilta kaikkea muuta kuin se. Thank God I wore underwear today. Seriously? Dude! Tavallaan aika hyvälle tuntuu. Eritoten me tykkään tässä prosessissa myös siitä, että miulta käskytetään tekemään niinku... Mä kuvaan tänne, tää rupee näkyy jotain ylimääräisyyttä. Mennään kaikki tonne koppiin. Ja kaksi miestä ja... Joo joo. Nainen ei ollu pyssy. Vaan Rokkokissa voi tapahtua jotain tällaista. Rokkok. Haluatko jalkapöytä? Siihen en laita. Se on pelkkä niinku... Haluan. Haluat. Miltä se tuntuu varmaan? Toimii! That's that. Kiitos. Oletko tyytyväinen? Sillä jalalla kuule saa naisia. Aivan. Kiitos. Ole hyvä. Ihanaa. Saanko me se kenkiä kanssa? Jos sä viitit laittaa sen stamina... Anteeksi, info.stamina@stamina.com. Joo. Mä laitan silleen. Sinun mie ja keng. Jep jep. Taas menee hommat niin kuin on sovittu. Hierojat tilattu, että se olisi keikä vietty hyvin. Ja... Rauhallinen paikka piti saada. Kakee vittu kuuna päivänä lähtis tolla se. Mulla on tää rantapaikka täällä, mut kake on jossain Kuopion kylpylässä tällä hetkellä. On tää parempi kuin noilla kuitenkin. Ei tää munaa silleen seisoo järvessä. Emil, tuu hieroon, meillä on viinaa! Kaikkea sitä joutuu intohimojensa eteen tekemään. Tavallaan tämä kesä on ollut taloudellisesti aika raskas. Ei riittänyt kuin toiseen jalkaan tusketus. Mut niin kuin mummolla oli tapana sanoa, niin kissalle häntä pystyy vaikka naulalla. Sitä uutta universia tänään. Ai soitinko? Siis se kitara. Me veti tässä hetken sen kanssa niinku aikaa, niin voi luoja. Voisit sen verrata niinku kitaran soittoa ja semmoista niinku
rakastelua keskenään. No totta kai. Siis kyllä kitarakin näyttää sehän tähän niin kuin naiselta. Kitarassa on body ja... Niin, siinä on kulmaa, siinä on muotoa. Kiipparissa voi kosketella. Niin kiipparissa koskettimet. Emil, onko kiipparissa koskettimet? Emil, milloin oot saanut hyvää naista viimeis? Kaa joo, olen saanut kitusti. Vissi oot saanut vähän jotain muuta viimeis. Mm. Okei, okay, olisiko lyömä soita taiteilija? Mitä vittua? Se on ennen nähnyt kuin viimeinen nussi. Me helvettiin se kamera kanssa.